Tervetuloa mukaan talvisiin maisemiin Oulussa. Kuten näkyy, niin täällä on lunta on tullut kiitettävästi ja lisää tulee edelleenkin ihan oikein roppakaupalla. Mä tässä lähdin ulkoruokintasysteemiin, eli syömään tuonne vähän matkan päähän ruokalaan nautiskelemaan lounasta, ja täällä on todella siis hirvittävä lumisade. Tuossa muuten, katsotaan, mennään vähän, ettei näy noita autojen rekkareita, yritetään pitää jonkunlainen suoja, vaikka se saattaa ehkä vähän mahdotonta olla. Ja tuossa näkyy vastapäätä, niin siinä on Oulun tuleva rautatieverkosto. Eli kun Ouluun tulee tai Oulusta lähtee, eli kun Lapin suunnasta tai eteläsuunnasta, kun junia tulee tähän Ouluun, niin ne kulkee tästä tämän reitin ohitse. Eli esimerkiksi tuolla nuo vastapäätä olevat talot, mitkä näkyy, niin niillä on aika aitiopaikka seurata tätä liikennettä. Ja täällähän tapahtui, olisiko ehkä, mitähän tästä nyt olisi, 3 vuotta sitten. Nyt on vaikea sanoa, että katsokaapa tuonne, kun ei kerran sen lumisateelta näyttänyt mitään, mutta näillä alueilla joka tapauksessa niin sattui semmoinen ikävä haaveri, joka saa paljon julkisuuttakin tuolta televisiossa ja radiossa ja lehdistössä, eli 2 junaa menivät sisäkkäin. Ja ne oli tuossa ihan vähän matkan päässä näillä seudulla. Tältä lumituskusta lyhyt raportti päättyy tähän. Laitan hanskat käteen ja jatkan matkaa. Että talvi on täällä. Vaikka helmikuun loppupuolta kohti kuljetaan, niin nyt on tällä kertaa tämmöinen talvi. Semmoisenkin talvia on Oulussa nähty, että ei ole koko talvena ollut lunta juuri nimeksikään. Semmoisia vähän niin kuin Etelä-Suomen talvia. Muistan, kun itse joskus Helsingissä ja Turussa asuin, niin siellä hyvin monet talviajat oli sohjosia tai kokonaan lumettomia. No niin, raportti päättyy tähän. Morjesta.